Me olemme tehneet tekoja jo ennen kuin ilmastonmuutoksesta puhuttiinkaan. Eli olemme rakentaneet vesivoimakapasiteettia tähän maahan paljon. Me olemme olleet mukana ja olemme edelleen vahvasti ydinvoimarakentamisessa. Sen lisäksi 20 viimeisen vuoden aikana olemme rakentaneet paljon biovoimaa, joka on hiilidioksidineutraalista. Ja sen lisäksi viime vuosina olemme myös hallinneet fossiilisen polttoainetuotannon elinkaaren loppupäätä, eli olemme purkaneet olemassa olevia fossiiliseen polttoaineeseen perustuvia laitoksia.